Pogostan kyläradio. Sarjassamme tutustuminen kylillä niin poikettiin tänään tänne Lehtovaaran kylätalolle. Meillä on seurassa täällä Kalevi Maksimainen. Sinä olet puheenjohtaja tässä kylätoimikunnassa vai kyläyhdistys? Kyläyhdistys. Ja sitten Laatikaisen Aap asustelee tällä Lehtovaaran kylällä ja yritys on tuolla sitten tuolla kirkon kylällä. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. No, mitäs tänne Lehtovaaraan kuuluu? No, tätä on täällä ainakin kyläyhdistyksen. Täällä on kaksi yhdistystä, metätysseura ja kyläyhdistys, joka vielä toimii. Niin kyllä lähinnä näiden seurojen puitteissa niin pidetään vähän virreettä kylää yllä ja kaikennäköistä toimintaa. Sen takiahan tämä kylätalo saatiin vuokralle ja on oikein hyvä asia tässä, niin voi isommatkin porukat kokoontua. Melko uusi kylätalo niin kuin kyläläisille, joo. Mutta tässähän on aikaisemmin asunut paikallisia ja kertoo vähän historiasta, no, talohistoriasta. Piipposen veljekset on asunut aikaisemmin ja no, veljeksistä kun aika jätti, niin tämä talo kerkisi olla pari vuotta kylmille ja minä tässä kyläpäällikkönä kun aina ohi ajelin ja olin puhuttu tuosta kokoontumispaikasta, niin katson tuossa olisi hyvällä paikalla talo ja sitten minä puhun johtokunnalle siitä ja että minä just kyselin, niin no hyvä antoi mulle valtuudet siitä kyselle ja minä Piipposen Aulekselle ja Artolle soittelin siitä ja kyselin, että olisiko tuo hyvä osti sen perikunnalta. Olisiko tuo mahdollista, että minä vuokrattaisiin teiltä tämä talo, että tarvittaisiin kylätalo. Ja pojat muutaman kuukauden mietti sitä ja niinhän ne sitten tuli siihen tulokseen, että kyllä hyvä voi vuokrata sitä ja siitä se lähti vuokrattuna. Ja kylätoiminnassa mukana? No en sillä tavalla, että aikatahtoiminnattu yritystoiminnan mukana ja olen tänne tämmöinen tuontilehtovaaralainen, että Narvasta on syntynyt ja täältä löytyi sitten vaimo ja sen mukana sitten tänne asumaan. Niin kuin Kallekin taisi olla tuonti. Joo, niin. No, aikanaan Pokoston Sanomin tekivät jutun niin Ruokalaisen Pertistä ja minusta, niin mie siihen sanoo, että me ollaan mitä naisten tuomia kyläläisiä. Mutta kuitenkin niin tämä sinun yritystoiminta, Aapo, niin sehän näkyy myös tällä kylällä. Kyllä, näkyy sillä tätä. Sari oli aikanaan, Kuresari oli meillä pitkään töissä. Sitten on asiakkaita, meillä on täällä kyläalueella paljon ja halutaan palvella kyläläisiä. Sitten kaupan tienissä ja halutaan olla mukaan rakentamassa kylää ehdottomasti, jotta saa elinvoimaisena säilys ja täällä viitsistää porukka. No meillä on 11 venerantaa kaikki ja Lehtovarassa, vaikka tässä järviä ei ikkunasta näe, mutta tässä aivan muutaman kilometrin säteellä tässä on aivan mahdottomasti järviä. Ne on niitä kunnan vuokraamia venepaikkoja, niin kyläyhdistys hoitaa kaikki, eli jätehuollon. Siellä on vantu jokaisen ne roskapöntöt. Ja meillä tätä aktiviteettia riittää ympäri vuonna. Ja nyt tuli nämä Valakkeenjärven ja Mujeoulun venerannat saattiin pois kaavoituksesta, kun iäikä ollut näillä kyläläisillä Korentovaara, Lehtovaara sektorilla ja käypihän siellä kalalla Hattuvaaralla. Aktiiviseltahan tämä toiminta tuntuu olevan täällä Lehtovaarassa. Miten paljon täällä on asukkaita ja millä tavalla te saatte nämä porukat aina innostumaan mukaan? No vähän yli 100 on tässä Lehtovaara-Korentovaara-alueella asukkaita ja kyllähän se tietysti mikään homma ei toimi, jos ei ole vetäjä. Sehän vaatii johtajan. Se pitää aina olla hihasta nykimässä tai kainalasta kutittamassa, että lähettäisikö nyt semmoisen operaatioon. Yhteistyöstä tuossa olikin puhetta, niin miten kylien välillä? Onko miten yhteistyötä? Ja no aina silloin tällöin, niin kuin Hattuvaara ja Naaron kanssa on ollut, että tarpeen mukaan, jos aina yhteisiä kalakisoja on oltu ja tämmöisiä. Miltäpä nyt teemmeistä tämä kylän tulevaisuus näyttää? No kyllähän se on tämän kylän miehen, niin melkein se sinisen pillerin varassa. ja emänät. Emänät on 5-60, jotta eihän tässä niin syntyvyydelle niin ole hyvin valoa siinä kymmin. Tämä voi olla vähän ikääntyneet ja ollaan ja ellei. Tämä on hyvä paikka olla täällä. Ei meillä hyvä tie kulkea ohi. Ja onko lapsiperheitä tällä alueella minkä verran? Aika minimissä on lapsiperhe. Minkälaista yritystoimintaa täällä muuten kylällä on? Traktoriyrittäjä, monta Suurnäsen Kari. No sitten hoivakoti tuossa Norjasvuoren koululla on ja maanviljelijöitä on tuolla Viinivaarassa yksi kappale ja sitten Jorma Sallinen on kanssa tuossa, on yritystoimintaa kanssa Jormalla. Siellä on puuveisto ja puuhommat tekemistä kyllä.
Ja Haapalaisen Jari on sitten koneyrittäjänä. Mm. Se maanviljelystä piti, mutta se lopetti sen. Mutta... No niin. Ja Aamiekki tietysti entinen kuorma-autoyrittäjä, mutta tota, ikkäät oli niin velipuolen möin yrityksiä. Ja se kyllä yritys jatkaa toimintansa. Ja... Eli kun ruvettiin nyt miettimään, niin täältä löytyy yllättävän paljon yritystoimintaa. Että tuota, ja... Monivuodesta niihin saadaan sitten kyllä hommiin kalustoja. No perunan minä saan nyt omilla kalustolla. Minä ostin vanhan perunassa koneen ja perunanpanokoneen. Pitää se olla koneellistettu. Sä sinä kerrot, että tässä kylätalon lattia-alan on omassa kellarissa meillä on omat perunat. Niin. Kyllähän tämä, minä, tämä kylätalon vuokras oli kyllä napakymppi homma. Tämä on niin aattanut tätä toimintaa vähän älyttömästi, kun on kunnon tilat. Miten paljon sitä vuokrasta on ollut, niin kuin tämä kylätalon vuokrasta? No sitä ei, se on sille vähän ollut nyt, jotta varsinkin vuokrat, mutta kulukorvauksena otetaan sitten, kun ottaa kun sähkö ja kaikkea muuta käyttöön. Mutta kyllähän tämä kylätalo on tuonut meille sitä yhteellisyyttä lisää, että tämä porukka on niin kuin vielä millä tavalla ollut kiinnostavampi kylätoimikunnan asioita hoitamaan, kun on tällainen yhteinen juttu ollut tässä keskellä kylää, mitä on pystynyt käyttämään. Kokoontumispaikka. Jos elämä ei näitä olevan, niin sitten käypään katsomassa, että onko sillä mitään. Mutta onneksi niitä ei ole tarttunut sellaisia tapahtumia. Sitten on, on kyllä. Sähkökatkoksi, niin sitten tuota, käydään, no myökin on aina viety vettä, jopa kun pitempi sähkökatkos, niin no tarvitko, no tarvitsi ihan vettä, niin me on viety sitten vettä sinne. Että... Alle jaksaa touhuta, niin kyllä se porukka mukana tulee sitä. No niin, minä tulin tänne haastattelemaan kyläläistä, täällä on niin lämmitys menossa. No, tälläkin. Aktiivisia naisia sanottiin, että täällä on pullanpaistot ja... hirvipeijassiin ruuvat järjestynyt, niin miltä itsestäsi tuntuu nyt tämmöinen kuin teille oma kylätalo tällä kylällä? Työllistävä. Työllistävä vaikutus. Mutta sillä tavalla, että on varmaan niin kuin aktivoinut kyläläisiä. Kyllä, se on niin kuin saana niin kuin osan porukasta, mutta se on vähän pieni välillä aina sitten, jotta lisää kaipaisi. Niin kuin. Tässä on hyvät puitteet kuitenkin tässä kylätalolla, että kun syntymäpäiviä viettää tai mitä hyvänsä 50 hengelle melkein löytyy kalusto. 40 ainakin siltä väliltä, miten nyt on taas astioita. Uunihan meillä on mahtava. Onko tämä niin ihan jatkuvasti lämpimänä tämä talo? Kyllä piettänyt. No niin. Muuten kylmäksi menee ja sitten rapistuu, että ihan on joka viikko talvella sitten lämmitetty sitten uunit. Ja jumpat pyörii ja sitten ATK-kurssi on ja sen puitteissa sitten. Ja... ei vilustu. No niin. Kiitoksia. Ja oikein hyvää menestystä tämän kylätalolle. Kiitos. Pogostan kyläradio.